Hei vaan ja tervetuloa tutustumaan hevosurheilun kasvoihin. Minä olen teidän isäntänne Topi Talasranta. Tällä kertaa tutustuimme mieheen, joka on nähnyt miljoonia hevosia kameran takaa. Mennään tutustumaan Hevosurheilulehden pitkäaikaiseen valokuvaajaan Juhani Länsiluotoon. Mä oon ollut ihan pikkupojasta lähti valokuvan 10-vuotiaasta asti, kun sain isältä kameraa ja se hevoset tuli kuvaan niin kuin vähän sattumalta sitten aikanaan myöhemmin. Eli teillä on intohimo kuvaamiseen, mutta onko raviurheilu teille sydäntä lähellä oleva asia vai johtuuko se lähinnä tästä kameran takaa katsomisesta? Nyt tuli paha kysymys. Kyllä hevoset tietysti on ihan kivoja, mutta kyllä mä olen niin kuin henkisesti lehtikuvaaja, niin kuin on se paras luonnehdinta. Mutta se on varmaan, että hevonen on todella komea eläin, niin komea, että sitä on vaikea edes käsittää, kunnes sen oikeasti saa hyvän kuvan ja näkee sen, miltä se näyttää, niin hevonenhan on todella kuvauksellinen. Joo, kyllä siis aiheena tämä on ollut kyllä ihan hieno homma, että on koko ikänsä saanut tämmöistä olla tässä lehdessä hommissa, että se on ollut hieno työsarka. Kuinka pitkä teidän hevosurheilulehden kuvaajana olette tehneet? Kuinka monta työvuotta on nyt jo takana? No lasket siitä, kun mä 74 elokuussa kävelin toimituksen ovesta sisään, niin siitä lähtien. Nopealla, lyhyellä matikalla sanoin, että se on todella kunnioitettava määrä. Mikäs on tämän päivän agenda sitten? Onko tämä sinun työpisteesi tässä radan vieressä ja ohijuoksevista hevosista vai seppeleet kaulassa vasta? Ja ei, kyllä se on ihan koko päivää. Täällä on niin paljon hyviä hevosia, että ne kaikki täytyy kuvata talteen. Ja just se, että niistä saa hienon semmoisen yksittäisen juoksukuvan, niin niitä täytyy koko aika seurata, että kuka milloinkin lämmittelee. Sitten sen lisäksi tietysti kilpailujen kuvaaminen ja huipentuma on sitten tämä Finlandia-ajo, josta pitää sitten saada hienot kilpailukuvat ja kaikki seppelöintikuvat ja kaikki. Et siinä sitten ollaan vähän ihmeessä, että voi joskus käy niin, että hevonen viedään saman tien pois, että jos se on vähän äksy ja muuta, niin että siinä tilaisuudet ehkä voi jäädä vähin. Että se on pikkusen jännääkin aina välillä. Niin ja kyseessähän on todella ohikiitävä hetki, ajatellaan yksi kilpailu, loppusuora kaikki. Siinähän on hirveä määrä haasteita, paitsi että tekniikan pitää aina pelata, niin myös se, että mikään ei mene pieleen, kädet tärrää tai muuta vastaavaa. No joo, ei ne enää tärrää, että siinä vaan pitää selvittää se tilanne, siis jos maaliintulo ajatellaan, että seurata se homma, että mikä hevonen sieltä voittaa ja sitten loppumetreillä keskittyä siihen. Ei siinä montaa sekuntia tapahdu sitä loppuselvittelyä, että niin kyllä se aika kiihkeä tapahtuma on niin kuvaajille kuin hevosillekin. Aivan varmasti. Tuhannet kiitokset sulle oikein aurinkoista ja toivottavasti keli pysyy hyvänä. Sade ei haittaa eikä mikään muukaan. Kysy vielä, että mikä on sinun ikimuistoisin kuvasi? Jaa, kyllä. Se on itse asiassa. Se on Patriotin kuva Opus Tourasta, jossa lähtökiihdytyksessä Patriotti kiihdyttää ohi Ideal de Cassosta. Se on semmoinen kuva, minkä mä etukäteen suunnittelin ja se tapahtui. Se, että Veijo sieltä 7. radalta kiihdytti kärkeen, niin se tapahtui niin kuin mä olisin ajatellutkin ja mä sain sitä vielä kaiken lisäksi hyvän kuvan. Ja jos haluat, vaikka et kysynytkään, niin sanoisin, että hienoin tapahtuma on kyllä tämä Savolaisen tuplakuninkuus silloin 84 Joensuussa. Että se on semmoinen huippujuttu. Tuhannet kiitokset sulle. Oikein hyvää ravipäivää. Kiitos samoin. Siinä kaikki tältä erää. Ensi kerralla selvitämme, mistä hevosen tarina kohti raviratoja alkaa ja mikä on hoitajan vastuu kilpailupäivinä. Siihen asti, moi moi!